Morosoisjokse täällä taas erittäin pitkästä aikaa ja me ajateltiin tänään tehdä Guanaa-video. Mä pyysin tähän mukaan Edun ja Laten ja joo, me ollaan siis pyydetty teiltä Instagramissa vähän kysymyksiä ja meidän tarkoitus olisi nyt vastailla niihin. Eiköhän aloiteta? Kontio Joonatan kysyy, mitä tekisitte jos saisitte 1 000 000 euroa? No jos olisi 1 000 000 euroa, mä en oikein tiedä, mä varmaan ostaisin ainakin itselleni mopon. Joo. Enpäpä tiedä vielä äkkiseltä tuli tuo kysymys. Mä ite varmaan ostaisin tyyli oma uuden koneen ehkä. Kevyt moottoripyörän ehkä. Mä ostaisin itse asiassa kaikkea mitä Hyödyllistä. semmoista mitä mä just sillä välin haluan tai silleen kaikkea. No mä varmaan oikeesti laittaisin suurimman osan säästöön. Et ostais sillä vaan jotain tietää. Alaviiva Cecilias kysyy, missä paikassa halusitte eniten käydä? Florida, Miami. Mulla on samat. Mä varmaan kävisin Amerikka. jossain Italiassa tai Espanjassa. West Niko kysyy, oliko kiva joululoma ja mitä saitte joululahjaksi? Okei, oli kiva joululoma. Olin kavereitten kanssa, sain uuden tietokoneen ja rahaa. Mulla oli kans tosi kiva joululoma ja mä sain muun muassa tän hupparin, tän kellon ja rahaa, tonne pöydälle uudet ledit ja suklaata jne. Mun joululoma oli erittäin mahtava ja mä sain muun muassa tän kellon, tietokoneen, rahaa, suklaata, kaikkea joululiittää. Amadeus siinä kysyy, paras joululahja, lukio vai amis? Lempiaine koulussa? Ketä perheeseen kuuluu? Jos tärkeä kaveri hyppäisi katolta ja pyytäisi suakin, niin hyppäisitkö? Jos talo palaisi ja saa pelastettu 3 asiaa, mitä ne olisi? Paras joululahja. Kyllä mä varmaan sanoisin, että tietokone. No mun mielestä kaikki lahjat oli parhaita, koska mä en halua silleen lähteä mitenkään arvostelemaan niitä lahjoja. Samat sanat. Elikkä lukio vai amis? Amis. Lukio. Seuraava kysymys. Lempiaine koulussa. Mä kyllä sanoin, että englanti. Liikunta. Liikunta ja musiikki. Okei, seuraava kysymys. Keitä perheeseen kuuluu? Mulla kuuluu äiti, isä, minä, mun isoveli ja isosisko. Mun perheeseen kuuluu isä, äiti, minä, mun pikkuveli ja mun toinen pikkuveli. Seuraava kysymys. Jos tärkeä kaveri hyppäisi katolta ja pyytäisi suakin hyppäämään, niin hyppäisitkö? En. Nope. Seuraava kysymys. Jos talo palaisi ja saat pelastettua 3 asiaa, mitä ne olisi? Elikkä mitä mä pelastaisin talosta? Oma perhe tietenkin ensimmäisenä. Sitten rahat ja puhelin. Mulla olisi varmaan samat. Mullakin. Amanda Justina kysyy. Jos sun kaveri on pulassa, esim. Jos on varastettu kaupasta, tai mitä tai kaljaa. Seuraava kysymys. Amanda Justina. Jos sun kaveri on pulassa, esim. Jos on varastettu kaupasta, Amanda Justina kysyy, jos sun kaveri on pulassa esim. Jos on varastanut kaupasta ylikalliin asian ja se pyytäisi sua pitämään sen salas, niin pitäisikö? En varmaan. En pitäis. Alaviiva Joki alaviiva kysyy, kuka on paras keulimaan? No mun mielestä Late on paras. Lape. Kiitos. Olette. Miikko Mustonen kysyy, kuinka pitkälle pystyt keulia? Ite mä en tiedä, en oo ikinä kokeillut. Mulla on sen vähän vajaa yli 2 kilsaa. Mä en oo ite ikinä mitannut, mutta mä sanoisinko ehkä kilsa täällä. Suurin piirtein. Markus Alaviiva Voronen kysyy, mikä on teidän lempielokuvanne? Okei, eli varmaan mun lempileffa on Hobbitteen 5 armeijan taistelu. Mulla on James Bond, mutta mä en oo varma mikä niistä olisi mun mielestä Mulla on paras. James Bondin Skyfall. Riku Asko alaviiva kysyy, mikä on teidän lempisafkanne? Mun lempiruoka olisi varmaan kana ja riisi. Mulla on varmaan kans kanahäksi. Mulla on marinoitu kala. Atte.03 kysyy, mikä on teidän lempijuomanne? Mulla olisi varmaan ihan tavallinen Coca-Cola. Mulla on varmaan Arizonaa jäätöä persikamalla. Mulla on ihan vaan vesi. Retuttaja kysyy, mikä sai teidät kiinnostumaan YouTubettamisesta?
No meitä on jo nuoresta pitäen kiinnostanut videoiden tekeminen, niiden toteutus, niiden editointi ja siis me ollaan jo alle 10-vuotiaista lähtien tehty kaikkia tällaisia meidän omia lyhytelokuvia ja tällaisia, joita on muun muassa vieläkin säästössä. Ja YouTubettaminen on niinku ihan hyvä harrastus, että se on ihan kivaa. Mut sai kiinnostamaan YouTube niin ylipäätään muut tubettajat ja sitten kun on tehnyt näitä videoita, niin ei pystynyt niinku tavallaan niinku yleisesti näyttämään niitä kellekään, mikä on Kiirellä ja Kaarevon näyttämässä. Niin YouTube on paikka, missä niin voi tehdä tubea. Sinäkin YouTubessa. Helmina Rintalahti kysyy, kuinka usein näette toisianne ja 3 parasta asiaa teidän kamusuhteessa? No me nähdään lähes joka päivä vapaa-ajalla ja koulussa ja sillä lailla. Kyllä me hengataan aika paljon niinku 300. Elikkä, no meillä on aika vahva kaverisite, että jos tulee jotain pikku-ongelmia, niin ei ne jatku montaa päivää mikään riidat eikä mikään, ne vaan menee äkkiä ohi. Joo, ja sit jos meillä on niinku jollakin meistä on jotain ongelmia, niin me aina autetaan tyyppiä sitten. Ja sit on hyvä puoli se, että jos on tylsää, niin keksi aika äkkiä, kun on 3 henkilöistä. Alan Valkeinen kysyy, kuka teistä käyttää eniten aikaa videoiden editoimiseen? Se riippuu ihan videon koosta ja sen laadusta. Joo, ja kuinka paljon siihen haluaa panostaa. Iida-Maria kysyy, milloin teillä on synttärit? 29. kesäkuuta. Mulla on 25.4. eli huhtikuuta. 13.12. eli joulukuuta. Alaviiva Aleksi Anttila kysyy, paljon manki kulkee. Semmonen reilut 5-5 ehkä. Kanerva alaviiva kysyy, minne lähdet 9-luokan jälkeen opiskeleen. Niin täällä Vaasassa on semmonen kuin Lyseon lukio, niin mä menen sinne opiskelemaan. Mutka JR kysyy, kuinka vanhoja ootte? Mä ite oon 15 ja kohta täytän 16. Ja me 2 ollaan 14. 15 on lähellä. 15 on hyvin kaukana. Ari Effati kysyy, milloin saat ensimmäisen puhelimen, niin mä sain sen ensimmäisen puhelimen ykkösluokalla. Mä sain eskarissa. Mä taisin saada vähän 2 lopulla. No niin, tää video alkaakin olla nyt tässä ja kiitos kun jaksoitte katsoa tämän videon tähän asti. Käykää ihmeessä tykkäys ja kommentoimassa ja jos ette ole vielä tilannut, niin käykää tilas myös tää kanava. Jos ette ole käynyt seuraamassa meitä vielä Instagramissa, niin menkää ihmeessä seuraa. Mut löydätte nimellä te_jokse, te_edu ja laten rajalla. No joo, suis moro ja me näemme ensi videossa.